Terve. Hallitsetko tunneimpulssit? Tiedostatko, millaisia tunneimpulsseja sinulla on? Olen hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämaa ja tänään tulin käsittelemään lyhyesti tunneimpulsseja käsitteenä ja vähän niiden ratkaisu. Tunteiden hallinnassa on kyse siitä, miten hyvin tunnistamme tunneimpulssin ja kuinka selkeästi pystymme reagoimaan tai toimimaan niiden kanssa, siitä huolimatta millainen se ulkoinen olosuhde tai tilanne on, jossa me olemme kyseisellä hetkellä, kun koemme jotain elämässämme. Joskus saatamme tarvita näiden tunteiden käsittelyyn erilaisia työskentelymalleja kuin mitä omaamme tai olemme oppineet aikaisemmin hyödyntämään, ja se voi tehdä tietyistä ihmissuhdetilanteista haastavia käsitellä. Siksi tarvitsemme enemmän itsetietoisuutta, jotta osaamme vaatia myös tarkemmin sen, mitä ne meidän asettamamme rajat ovat toisille ihmisille. Siitä huolimatta, kuinka läheisiä tai satunnaisia tuttavuuksia he meille ovat. Itsetietoisuuden avulla voimme silti olla huomaavaisia tai huomion ottavia, vaikka määritämme rajoja silloin, kun olemme tekemisissä terveiden ihmisten kanssa ylipäätään, niin saamme asettaa nuo rajat itsellemme järkiperustein. Näin lyhyesti tällä kertaa. Olen hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämaa ja käsittelen asiakkaiden kanssa näitä vastaavia aiheita valmennuskerroilla, joten jos koet haasteita näiden asioiden parissa, niin älä epäröi ottaa yhteyttä. Voimme käsitellä näitä vastaavia asioita yhdessä jatkossa. Muista kuitenkin, että sinä olet aina oman elämäsi arkkitehti, ruorinohjaaja, kapteeni ja taidemaalari. Näin lyhyesti. Laita lisätietoja tähän videokuvaustekstiin, josta voit tutustua näihin minun ajatuksiin lisää. Tunne vapautta, voi hyvin, elä terveenä ja me tavataan taas. Moikka!